Näin se on, kun yhden projektin saa valmiiksi, niin sitten pitäisi tämmönen asentaa. No se menee viikonloppu, suihku on semmonen, se vuotaa. Tämmönen tuli. Melkoinen palapeli varmaan. Varmaan joo. Mahtavaa. Siinä sitä varmaan onkin nakertamista, joo. Hieno peli. Joo. Aika kalliita nää on kyllä. Aika kalliita on suihkuhommat. Meneekö ne palaa peli? Eipä paina mitään. Käsi suihkukkaan. Onpa. Aika köykäinen. Täällä pitäisi olla se tämmönen pääsuihku. Tämä nyt painaa jonkun verran. Mikä tulee kato yläpuolelle. Painaa aika lailla. Näin. Mahtavaa. Kaikenlaisia suihkuma juttuja. Joo. Mielenkiintoista. Pistetään arkku kiinni. Omaiset on nähty. Aika näppärän näköinen. Tuo pääsuihku. Varsimen. Se käsisuihku. Oi. 5x5. Näin kuvia, näin tunnelmi. Suihkuisin tunnelmi täältä.